Suomeen valitaan kohta uusi presidentti, mutta katsotaan nopeasti, että ketä kaikkia presidenttejä on aiemmin ollut. Suomen ensimmäinen pressa oli KJ Ståhlberg. Se oli reilu ja rauhallinen heppu ja kova poika tutkimaan lakia. Ja sillä oli myös hienot viikset. Sitten oli Lauri Christian Relander. Se reissasi pressana niin paljon ulkomailla, että ei sitä täällä Suomessa oikein muistetakaan. B.E. Svinhuvud oli vähän tollainen juroukko ja se pisti porukkaa ruotuun, kun osa suomalaisista halusi ruveta riehumaan ja tappelemaan. Sillä oli myös hienot viikset. Sitten tuli Kyösti Kallio, joka oli pressana tosi vaikeana aikana keskellä talvisotaa. Se oli tollainen aika totinen maalaisukkeli ja tykkäsi muuten kovasti maidosta. Ja silläkin oli hienot viikset. Risto Ryti oli kans presidenttinä sodan aikana. Ja joutui tekemään monia isoja ja vaikeita päätöksiä. Ja sitten kun sota loppui, niin pressana piipahti myös Mannerheim, joka oli sodassa johtanut sotilaita. J.K. Paasikivi oli tosi kokenut poliitikko ja neuvottelija, ja siitä tuli pressa aika vanhana, 75-vuotiaana. Ja sitten tulikin Urho Kekkonen, ja se olikin sitten semmonen vempula, että se myös pysyi pressana 25 vuotta. Kekkosen jälkeen presidentiksi tuli Mauno Koivisto, jonka aikana Suomi muun muassa haki EU-jäsenyyttä. Martti Ahtisaari taas oli kova rauhan neuvottelija ja sai pressakauden jälkeen myös Nobelin rauhan palkinnon. Seuraava pressa oli Tarja Halonen, joka oli Suomen ensimmäinen naispresidentti ja roolimalli varsinkin monelle nuorelle poliitikolle. Ja Tarjan jälkeen tulikin sitten jo Sauli. Sem